Herran huoneessa, Herran huomassa, hän meitä haluaa kasvattaa ja johdattaa ja kuljettaa syvemmälle hänen tuntemiseen pyhyyden teitä. Luen hebrealaiskirjeen luvusta 12, 6 ensimmäistä jaetta tähän alkuun. Hebrealaiskirje, luku 12 ja 6 jaetta. Koska meillä on ympärillämme näin suuri todistajien pilvi, pankaamme mekin pois kaikki, mikä painaa, ja synti, joka niin helposti kietoo, juoskaamme kestävinä kilpailussa, joka on edessämme. Katse kiinnitettynä uskon alkajaan ja täydelliseksi tekijään Jeesukseen, joka edessään olevan ilon vuoksi kärsi ristin häpeästä välittämättä ja istuu nyt Jumalan valtaistuimen oikealla puolella. Ajatelkaa häntä, joka niin paljon kesti syntisten vastustusta itseään kohtaan, ette te väsyisi ja menettäisi rohkeuttanne. Ette te vielä ole tehneet verille asti vastarintaa taistellessanne syntiä vastaan. Te olette unohtaneet kehotuksen, joka puhuu teille niin kuin lapsille. Poikani, älä halveksi Herran kuritusta, äläkä menetä toivoasi, kun hän nuhtelee sinua. Sillä jota Herra rakastaa, sitä hän kurittaa. Hän ruoskii jokaista lasta, jonka ottaa huomaansa. Miltäs tämmöinen sananpaikka kuulostaa meidän korviimme? Se loppui niin, että sitä jota Herra rakastaa, sitä hän kurittaa. No kuin moni tämmöisestä ajatuksesta tykkää. Jumalan sana ylipäänsä on annettu meille kehotukseksi, ojennukseksi, nuhteeksi, opetukseksi, jotta Jumalan ihminen olisi täydellinen ja valmis kaikkiin hyviin tekoihin. Sen tähden Raamatun sana kattaa niin laajan kirjon meidän elämän alueitamme, koska hän haluaa ohjata meitä pyhyyden teille. Puhtauden teille, semmoiselle tielle, jossa meidän omatunto on pesty Jeesuksen Kristuksen verellä, jossa me tiedetään, että tämä armo riittää minullekin, se on kattanut minun syntini, se on antanut minulle anteeksi, on antanut mulle uuden elämän, tuonut armossaan mulle uuden voiman, sen armon voiman elää uudenlaista elämää. Ja Jumalan totuus, Jumalan sana pyhässä hengessä tuo mun ymmärtääkseni meidän elämään sellaisen kulttuurivallankumouksen. Ootko samaa mieltä tästä? Siis meidän kulttuurimme muuttuu, meidän ajatusmaailmamme muuttuu, meidän asenteemme muuttuu, meidän tekomme muuttuu, kun Jumalan kulttuuri alkaa saamaan sijaa meissä. Maailmassa on paljon erilaisia kansoja, kansanheimoja, erilaisia kulttuureja ja minä väitän, että jokaisessa niissä on omat pimeät kohtansa ja viheliästä on se, että me sokeudumme sille omalle kulttuurillemme. Minä olen kattokas turkulainen, Suomen Turusta. Suomen Turus on paras kulttuuri. Siellä ei tarvitse paljon puhua, vähän vaan. Ja kaikki on sillä hidasta ja rauhallista. Sitten kun on vielä hämäläiset sukujuuret siihen lisäksi, niin kuulkaa, se on se täydellinen kulttuuri. Ei se pidä paikkaansa. Soille tulee taas, hänen sukujuurensa on Pohjois-Karjalasta, eikä sun tarvitse monta minuuttia hänen kanssa puhua, kun ymmärrät, mitä tarkoitan. Mä oon tainnut ennenkin sanoa, kun mä kuuntelen meidän elämää, kun Soille sitä kertoo, niin siinä on niin paljon värejä ja kirjoja. Mä aina ajattelin, onko toi meidän elämää? No toisen erilainen kulttuuri tulee. Kaikki me ollaan tietyllä lailla kulttuurimme kasvatteja ja aikakautemme kasvatteja. Ja nämä kulttuurit tuppaavat tulemaan myöskin seurakuntaelämään. Ei uskovat ole niin kuin jossakin kuplassa, johon ympäröivä maailma ei millään tavalla vaikuttaisi. Väkisinkin se vaikuttaa meihin ja meidän asenteisiimme. Mutta tämä Raamatun kohta, se kehotti meitä kiinnittämään katsetta Jeesukseen ja panemaan pois kaiken, mikä painaa ja
synnin, joka niin helposti kietoo meitä. No sitten eri kulttuureissa on erilaisia tabuja. Kuka tietää, mikä on tabu? Se on sellainen, mistä ei saa missään nimessä puhua. Ja mikä voisi olla yksi sellainen tabu? Se voi seurakunnassakin, eihän seksistä saa puhua. Ei saa puhua. Se on tabu. Mutta tiedätkö mitä, mä haluan vapauttaa sut tästä tabusta. Yksikään meistä ei olisi tässä huoneessa ilman, että olisi ollut seksiä. Eli onko se nyt sitten niin outo ja kummallinen asia? Ja Raamatun ensimmäisessä luvussa, niin muistatko siellä kerrotaan, että Jumala loi ihmisen mieheksi ja naiseksi. Onko joku lukenut sellaisesta joskus? Hän loi mieheksi ja naiseksi. Ja mitä hän sitten teki? Hän siunasi heidät. Ja minkälainen oli se ensimmäinen käsky? Lisääntykää ja täyttäkää maa. No, mä oon joskus tehnyt Jumalalle sellaisen lupauksen, jota mä en välttämättä ole pystynyt aina pitämään. Että mä haluan puhua kaikesta, mitä Jumala antaa sydämelle ja mistä hänen sanansa puhuu. Se ei ole aina helppoa, koska on aiheita, jotka ovat niin sanottuja tabuja, joista jonkun mielestä ei saisi puhua. Mutta vaikka joku aihe olisi tabu, sen olemassaolo ja läsnäolo ei poistu ihmiskunnasta, ihmisyhteisöistä, perheistä, suvuista, kansanheimoista. Siellä ne ovat ja niillä on paljon vaikutusta. Toisia vähän samantyyppisiä asioita on raha ja valta. Rahakin voi olla sellainen tabu ja valta. Kenellä on valta, kenellä on eniten rahaa, kuka täällä hallitsee, kuka täällä määrää. Tässä maailmassa, joka on pimeyden vallassa, niin täällä tuppaa raha ja valta hallitsemaan. Se, jolla on rahaa, sillä on valtaa. Ja syntyy sortopolitiikkaa, alistamista. Ja jos ensin mietit, että miten tämmöiset aiheet, kun raha, valta ja seksi liittyvät yhteen, niin ne tässä pimeässä maailmassa liittyvät ihan hirvittävällä tavalla yhteen. Toiset haalivat rahaa sillä, että he käyttävät vääränlaista valtaa ja alistavat ihmisiä muun muassa seksiorjuuteen. Ja niin nämä nivoutuvat, niistä tulee sellainen viheliäinen hämähäkin seitti, johon sielu vihollinen haluaisi kietoa ihmisiä. Ja se, että me kieltäydymme ajattelemasta, miettimästä näitä asioita, ei tarkoita sitä, että me oltaisiin vapaita näistä asioista. Ja Jeesus Kristus sanoi, että totuus tekee ihmiset vapaiksi. Ja vasta silloin, kun ihmiset uskaltavat kohdata totuuden, he voivat myöskin löytää tien vapauteen ja valkeuteen. Ja sellaiseen puhtaaseen elämään, jonka Jeesus Kristus olisi tai haluaisi meille kaikille antaa. Kun mä tulin 23-vuotiaana uskoon, niin mä jouduin kohtaamaan näitä elämän alueita ja katsomaan niitä silmistä silmiin, miten mä olen elänyt, millä tavalla se maailmankuva ja kulttuuri, jossa minä kasvoin, on vaikuttanut minuun, miten mä olen elänyt. Ja tänään me laulettiin tästä Jumalan valtavasta armosta, koska ilman armoa mä olisin murskaantunut täysin. Sitten kun lopulta joutuu tunnustamaan, että hyvänen aika, mä olen mennyt aivan metsään. Mä olen rikkonut Herraa ja lähimmäisiä vastaan. Ellei sinne tulisi tämä Jumalan anteeksiantava armo, niin ihminen rusentuisi sen taakan alla. Ja siksi armo on ollut niin älyttömän... Lakkas kuulumasta vai? Kyllä se sieltä taitaa kuulua. Mä ehkä käänsin mikrofonia väärään asentoon. Armosta on tullut niin valtavan tärkeä asia, koska mä tiedän, että mä en voi elää ilman sitä. Armo on se voima, joka Jeesuksen veressä antaa meille anteeksi, mutta ei ainoastaan anna anteeksi,
Vaan siitä tulee myös meille uusi voima tänne sisimpään. Se, jonka orja mä olin ennen, armo tulee suuremmaksi voimaksi ja mun ei tarvitse olla entisten asioiden orja. Ja sitä on evankeliumi, mutta se, että me päästään tähän uuteen voimaan ja tähän valon ja vapauden voimaan, armon voimaan, niin se ei mene minkään muun kautta kuin asioiden kohtaamisen kautta. Se, että me nimetään synti synniksi, katsotaan sitä avoimesti ja rehellisesti, tunnustetaan se ja pyydetään, että Jumala ole minulle syntiselle armollinen. Sitten tapahtuu se valtava ihme, että Jumalan armo astuu sinne, missä me itsessämme ollaan täysin voimattomia, missä me ollaan synnin siteissä ja kahleissa, missä me ollaan pimeydessä. Sinne Jumalan armo tulee avuksi oikeaan aikaan. Mä oon siis joskus aikanaan luvannut Jumalalle, että mä haluan puhua kaikesta. Oli se sitten jonkun mielestä epäsopivaa tai ei, ne asiat, mistä Jumala sanassaan puhuu, niistä mä en halua neuvotella. Jos ne on Jumalalle sopivia, hänhän on minun Herra ja toivottavasti sinunkin Herra, niin silloin niitä asioita meidän on hyvä katsoa, eikä kieltää niitä. Tilastot kertovat aivan järkyttävää kieltä esimerkiksi pornoriippuvuudesta. Minkä tähden? Ehkä sen tähden, että siitä ei ole aikanaan puhuttu. Ihmiset ovat ajautuneet siihen pimeyteen ja niihin siteisiin. Mutta tutkimukset länsimaissa kertovat, että 10% yli puolet, myöskin niistä, jotka tunnustautuvat kristityiksi, ovat tässä siteessä kiinni. Ja mä sydämestäni toivoisin, että tämä kuulijakunta tekisi tähän tilastokäyrään niin täydellisen poikkeuksen. Ja uskon ainakin, että Jumala haluaa tuoda sen muutoksen, että olipa se tilasto mikä tahansa Jumala yksin tietää, niin siihen voisi tulla valtava muutos siksi, että Jeesushan on tullut tänne syntisiä ja sairaita varten, eikö vaan? Hän on tullut parantamaan ja tervehdyttämään niitä ja vapauttamaan niitä, jotka on erilaisissa kahleissa. Miksi pornografiassa tämä raha, valta ja seksi liittyvät niin tiukasti yhteen, on se, että on kyseessä miljardibisnes, siis miljardibisnes tässä maailmassa, jossa orjuutetaan ihmisiä, lähinnä tyttöjä, naisia, myöskin poikia, miehiä, siis orjuutetaan, riistetään heiltä vapaus, käytetään väärää valtaa siksi, että joku saisi lisää rahaa. Ja sitten sielun vihollinen käyttää ihmisten himoja sumeilematta hyväksensä ja houkuttaa ihmiset tämän miljardibisneksen rahoittajiksi ja käyttäjiksi sen kautta, että sitovat ihmiset näihin kahleisiin ja niistä ei omin voimin päästä irti. Ihmiset, jotka ovat olleet näissä siteissä, kertovat, että se on pahimman sorttista huumetta. Aivotutkijat kertovat, että se jopa jättää aivoihin jälkensä, siksi siinä on niin valtava koukku. Ajatelkaa seksuaalisuus. Me ollaan kaikki seksuaalisia olentoja, Jumalan luomia seksuaalisia olentoja. Ja onko Jumala hyvä? Eikö niin, että hän on tosi hyvä? Ja kaikki, minkä hän loi, on tosi hyvää. Senkin tähden on aivan eriskummallista, että me vois katsoa tällaista elämän aluetta ja puhua siitä jopa seurakunnassa, jonka hyvä Jumala on tähän maailmaan luonut siunaukseksi ihmiskunnalle. Ei joksikin, jota tarvitsee häpeillä ja karttaa, vaan asiaksi, joka on miehen ja naisen väliseen avioliittoon tarkoitettu kaunis asia.
Se, että tässä maailmassa on paljon turmelusta, se ei muuta seksuaalisuuden ja seksin alkuperäistä kauneutta. Se, että ihmiset pahuudessaan ja lihansa himoissa kykenevät turmelemaan melkein minkä tahansa asian, ei tee silti Jumalan luomasta alkuperäisestä pahaa. Entä sitten rahan valta? Kun Jeesus on meidän Herramme, niin eikö niin, että hän haluaisi olla myöskin meidän lompakkomme Herra? Mutta ehkä siinä kohtaa me huomataan, että voi olla ei me kukaan haluttaisi tunnustaa, että mä oon yhtään kiinni rahassa, en ollenkaan. Ei lainkaan pois se minusta, muilla on niitä ongelmia. Vaan niillä rikkailla, niillä upporikkailla on rahan himoa. Se on ihan sama, onko meillä vähän taikka paljon, me voidaan olla kiinni tässä asiassa nimeltä raha. Ja Jeesus myös puhui rahasta todella paljon. Mä en ole nyt tätä itse tarkalleen laskenut, mutta olen lukenut, että noin kolmannes Jeesuksen vertauksista käsittelee rahaa. Ja ehkä kun sä hetken aikaa mietit, niin sä löydät yhtä sun toista tulee mieleen, missä Jeesus käsittelee tätä asiaa, rahaa, jonka perässä ainakin länsimainen ihminen niin kovasti haluaisi juosta. Tässä armottoman palvelijan vertauksessa raha on ihan isossa roolissa, ja kerran kun piti miettiä verojen maksamista, niin Jeesus jopa laittoi kalan suuhun rahaa. Muistatko semmoisenkin? Ei tarvitse kun lähtee ongelle ja sieltä sitä tulee ja voi maksaa veronsa ihan rehellisesti. Viinitarhan työmiesten palkassa raha on keskeisessä roolissa. Sitten kun puhutaan rikkaasta nuorukaisesta, raha on keskeisessä roolissa. Markuksen evankeliumi kertoo siitä tilanteesta, kun tämä rikas nuorukainen, joka hyvin tunsi lain, hän tietää, että pitää rakastaa Herraa, Jumalaa ja rakastaa lähimmäistä niin kuin itseä. Ja et eikö mulla olekin Herra kaikki ihan hyvin? Sitten Jeesus sanoi, että sun tarvitsisi tämä yksi asia vielä käydä tekemässä. Ja Markus kirjoittaa näin, että Jeesus rakasti häntä. Muistatko sen kohdan sitä? Jeesus katsoi ja rakasti häntä. Antoi siis sen taivaallisen rakkauden, sen uhrautuvan rakkauden katseen tälle rikkaalle nuorukaiselle. Ja kun tämä mies lähti murheellisena pois, niin mä luulen, että se murhe oli se valtava ristiriita. Että hei, mä näen, mitä on todellinen rakkaus. Ja silti tämä rahan himo vetää mua. Se vetää mut toiselle tielle. Ja sydän on niin murheellinen. Ja ei mikään muu ole murheellisempaa ihmiselämässä, kun tietää, mikä on oikein ja päättää kuitenkin elää väärin. Se on raskasta. Se on tosi raskasta. Ei kannata olla kahden tien kulkija millään näillä elämän alueilla, vaan tehdä täyttä tiliä Jumalan kanssa ja pyytää, että puhdista mun sydämeni näistä lihani himoista, haluista, jotka haluaa mua niin voimakkaasti viedä johonkin suuntaan. Muistatteko kertomuksen lesken rovosta? Lukujaot Raamatussa välillä ei näytä meille tilanteen koko totuutta. Tämä leski, jonka kaksi ropoa, jotka hän laittaa uhriharkkuun, niin Jeesus huomasi tämän lesken rovot. Tämä on Luukkaan evankeliumin luvun 21 alussa. Mutta mihin päättyy luku 20? 20 päättyy tilanteeseen, jossa Jeesus puhuu fariseuksista, kuinka he ryöstävät leskien rahat. Tämä siellä kerrotaan. Kuinka rikkaat riistävät niin, että toiset köyhtyvät. Nämä ovat siis aivan saumattomasti siinä Jeesuksen kertomuksessa, minkä Luukas on meille kirjoittanut. Ensin kerrotaan, että rikkaat riistävät köyhien rahat, ja sitten Jeesus huomaa tämän köyhän leske, jolla ei kuin kaksi ropoista lanttia, jotka hän laittaa uhri arkkuun, ja hän sanoo, että hän laittoi enemmän kuin nämä rikkaat yhteensä. Hän antoi koko omaisuutensa. Mutta huomaatteko, sillä samalla näyttämöllä ovat sortajat ja sorrettu.
riistäjät ja riistetty. Ja Jumala näki heidän jokaisen sydämen. Ja kerran tulee päivä, kun punnukset käätetään toisinpäin. Ja tiedättekö, mikä tässä oli hienoa? Mä en usko, että ne riistäjät olivat vapaita. Miettikääpä sitä hetkeä, kun he seuraavat sitä köyhää leskinaista, joka vie viimeiset lanttinsa, ja heidän oma tuntonsa syyttää heitä siitä, että me olemme syylliset tuon leskinaisen köyhyyteen. Ja kaiken kukkuraksi Jeesus korottaa tämän köyhän, ja hänet korottaessaan ylhäiset lasketaan alas. Ja tämä nainen oli vapaa sydämessään. Hän oli täysin vapaa siitä rahan orjuudesta ja hän oli valmis antamaan. Mun mielestä se on tosi kaunis kertomus. Se näyttää, miten Jumala katselee tätä maailmaa. Miten Jumala näkee meidät, miten hän näkee sinun rikkautesi tai köyhyytesi. Jumala näkee meidät. Ja hänellä on oma arvoasteikkonsa. Eikö se olisi hieno olla Jeesuksen arvoasteikolla korkealla? Paljon mieluummin Jeesuksen arvoasteikolla kuin tämän maailman arvoasteikolla korkealla. Sitten nämä valtaapitäjät. Jeesuksen opetuksista me huomataan, kuinka hän teki paljon työtä opetuslasten kanssa opettaakseen heille, mitä on todellinen valta. Kuka haluaisi valtaa tässä huoneessa? Kukaan ei myönnä, ei mitään, mutta jokaisella on elämässään kuitenkin valtaa toisilla, enemmän toisilla vähemmän. Mutta minkälaista oli Jeesuksen valta? Jeesuksen valta oli palvelijan valtaa. Se oli sellaista pyhää ja puhdasta valtaa. Se ei ollut riistovaltaa. Se oli valtaa, jonka hän oli saanut isältä ja hän käytti sitä Jumalan valtakunnassa, Jumalan valtakunnan kunniaksi ja ihmisille siunaukseksi. Hän oli valmis ottamaan pesuvadin ja pyyheliinan pesemään opetuslastensa jalat ja hän sitten kyselee, että ymmärrättekö te, mitä minä teille teen? Hän näytti sillä tavalla, minkälaista on todellinen valta. Mistä puuttuu täysin minkäänlainen riistäminen ja sortaminen, joka on todella vapauttavaa ja ylösnostavaa valtaa. Markus 10, 45. Mä luen sieltä. Markus 10 ja 45. Siellä Jeesus oli tässä luvussa kolmannen kerran kertonut, kuinka hänet tullaan ristiin naulitsemaan, hautaamaan, hänet tuomitaan, mutta hän tulee nousemaan kuolleista. Ja jokaisen näiden kolmen kerran jälkeen aina tapahtuu sellainen erikoinen tilanne. Ensimmäisen jälkeen Pietari alkaa nuhtelemaan Jeesusta, Herra, ei sulle saa tollasta tapahtua. Toisen kohdan jälkeen he ovat ensin vaiti, he eivät uskalla kysyä mitään, mistä tässä on kysymys. Syynä oli se, että he väittelivät siitä, kuka heistä on suurin. Ja kymmenennessä luvussa puolestaan opetuslapset miettivät, että kuka saisi istua lähinnä siellä valtaistuimen niin kuin molemmin puolin. Sitten Jeesus kertoo omasta vallastaan, näin ei saa olla teidän keskuudessanne. Te tiedätte, että ne, joiden katsotaan olevan kansojen ruhtinaita, herroina hallitsevat kansoja ja mahtavat pitävät niitä vallassaan. Näin ei saa olla teidän keskuudessanne, joka teidän joukossanne tahtoo tulla suureksi. Se olkoon teidän palvelijanne ja joka teidän joukossanne tahtoo olla ensimmäinen, se olkoon kaikkien orja. Eihän ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi monien edestä.
Tällä tavalla Jeesus toi tähän vallan käyttöön sellaisen taivaallisen sävyn. Sellainen valta, jota Jeesus käytti, se oli ihmisille hyvin parantavaa ja eheyttävää ja vapauttavaa. Hänellä oli valta ajaa pois riivaajia ja hänellä oli valta antaa syntejä anteeksi. Hän tuli syntisten ihmisten luokse ja päästi heidät siteistä. Sillä tavalla Jeesus käyttää valtaa. Ajatelkaa, kuin vastakkaista se on tämän maailman vallalle, jos sitä käytetään kovasti ja omia päämääriä varten. Vääränlainen vallan käyttö, jopa hengellinen vallan käyttö, se ei vapauta ihmisiä, vaan se orjuuttaa ja sitoo ihmisiä. Tekee siis aivan päinvastaista, mitä Jeesus Kristus tuli tähän maailmaan tekemään. Minä tulin päästämään vangittuja vapauteen, päästämään ihmisiä kaikenlaisista siteistä, iloitsemaan ja riemuitsemaan Pyhässä Hengessä. Tätä Jeesus tuli tekemään. Sitten Jeesus eli seksuaalisuuden alueella täydellisen puhtaan elämän. Ja mä uskoisin, että tämä voisi olla suuri lohdutus niille ihmisille, jotka tämän elämän aikana eivät koskaan mene avioliittoon. Koska Jeesus eli täysin täyteläisen, täyden elämän eläessään ilman puolisoa, ei häneltä puuttunut mitään. Ja se voi olla kipeä asia, kipua aiheuttava asia, mutta saako Jeesus Kristus ja hänen esimerkkinsä lohduttaa meitä siinä? Hän eli puhtaasti. Jeesuksesta sanotaan, että hän oli syntisistä erotettu. Hänessä ei ollut syntiä. Vaikka seksuaalisuus on niin syvä osa ihmisen identiteettiä ja olemusta, kuitenkin sen kanssa voi elää vapaana ja puhtaana, vaikka eläisi yksin. Ja siinä varmaan ihmiset tarvitsevat Jumalan armoa. Mutta aivan samalla tavalla, vaikka ihminen on avioliitossa, se ei tarkoita sitä, että hänen seksuaalielämänsä on automaattisesti puhdasta. Jokainen tarvitsee Jumalan apua ja armoa. Jokainen tarvitsee pidättyväisyyttä. Jokainen tarvitsee sitä, että rakkaus hallitsee elämän valintoja. Rakkaus vallitsee avioliitossa. Rakkaus vallitsee yksin eläessä. Ja se Kristuksen vapaus, että meitä ei niin kuin mikään sellainen omamme vie, vaan me voitaisiin olla Jumalan vapaudessa ja Jumalan rakkauden hallitsemina tässä elämässä. Mä uskon, että Jumala on tarkoittanut, että kristikansa tuo ihan kulttuurivallankumouksen rahan käyttöön. Me jokainen voidaan rukoilla omassa sydämessämme, miten sä Herra haluat, että minä käytän rahoja. Paavali muun muassa puhuu siitä, että hän on Jumalan armon taloudenhoitaja. Jälleen meillä on sieltä rahamaailmasta ja managerimaailmasta tämä termi oikonomos, joka on siis huoneenhaltija, taloudenhoitaja. Ja jos joku oli sen ajan maatilassa isäntänsä taloudenhoitaja, niin hänellä oli todella sellainen uskottu tehtävä. Häneen luotettiin, että hän hallitsee näitä rahoja viisaasti, käyttää niitä oikein ja rehellisesti. Ja Jumala kutsuu meitä olemaan viisaita taloudenhoitajia ihan myös konkreettisesti meidän raha-asioissa. Ja mä en usko, että silloin Jumalan valtakunnasta mitään puuttuu, kun Jumalan henki saa meitä ohjata. Jumalan henki saa meitä opastaa. En tiedä, oletko koskaan lukenut tarinoita, kun joku ihminen on upporikastunut, saanut jonkun lottovoiton tai jossakin tämmöisessä pelissä. Mä kerran luin sellaisen, missä oli useita tarinoita ihmisistä, jotka oli vaikka katuojasta nousseet, täyttäneet lottolapun ja voittaneet 1 000 000 tai 10 000 000. Niin se, mikä siinä oli hyvin traagista, ei se raha tehnyt onnea, vaan
Ihminen saattoi muutamassa vuodessa kuluttaa sen kaiken ja palata nollapisteeseen. Me tarvitsemme sydämen muutosta. Mikään ulkonainen ei meitä muuta, mikään ulkonainen meitä ei tee onnelliseksi. Ja kuinka paljon joka tuutista tässä maailmassa toitotetaan sitä, että kun saisi vähän enemmän täällä jotakin, niin meistä tulisi onnettomia. Eikö se ole älyttömiä valheita, joita meille syydetään? Se leskinainen tuntui olevan onnellinen. Mutta meissä kaikissa asuu se joku viheliäinen minä. Ootko sä tietoinen siitä, että sun sisälläsi asuu minä, joka ei aina tiedä, mikä on totta ja hyvää ihmiselle. Siksi herruuden tulisi vaihtua ja Jeesuksen, Kristuksen tulla meidän elämämme herraksi. Ja kun me mietitään valtaa, saako Jumala antaa sellaisen kulttuurivallan kumouksen, että se valta, mitä me seurakunnassa käytetään, se tuo vapautta ihmisille. Että me rakastamme toisiamme niin, että ihmiset vapautuvat kahleistaan, tietävät, että armo on minullekin. Armo on muakin varten, minäkin voin saada anteeksi. Ei ole ketään niin onnetonta ja sidottua ihmistä, ketä Jumala ei kykenisi auttamaan. Ja seksuaalisen puhtauden vallankumous. Siitä on tullut vähän niin kuin sellainen riivajaistulva tähän maailmaan, koko tästä aihepiiristä. Jumalan alkuperäisestä, kauniista, ihmeellisestä keksinnöstä. Eikö Jumala ole ihmeellinen keksijä? Kuka voisi keksiä jotainkin sellaista kuin seksi, paitsi Jumala, joka on täydellisen hyvä, pyhä ja puhdas? Ja sielun vihollinen hyökkää kaikkeen kauniiseen. Ja on saanut tähän maailmaan sellaisen riettauden tulvan aikaiseksi. Joka tuutista sitä työnnetään. Mutta kristityt tuovat vastavallankumouksen. Kristityt tuovat toisenlaisen kulttuurin, jonka Jeesus Kristus puhuessaan sanansa ja pyhän henkensä kautta muutosvoimaa ihmisen elämään. Niin kristillisen seurakunnan kautta sitä tulee tähän maailmaan. Toisenlaista tapaa elää. Rakkaus on siksi niin ihmeellistä, että sillä on Jumalan antamat rajat. Ei ole rakkautta ilman rajoja. Tämä maailma on anarkiaa ja kaaosta, jos täällä ei ole rajoja. Ei tarvitse ajatella kuin hetken liikennettä, niin tiedät mistä puhun. Me tarvitaan rajoja, jotta meillä olisi turva. Ja se on katastrofaalista, kun ihminen luulee olevansa viisaampi kuin Jumala. Jumala, joka on säätänyt seksin miehen ja naisen väliseen avioliittoon, niin ihminen keksii siihen sen 1000 variaatiota. Miten se muka olisi jotenkin parempi? Ja epäonnistuu ja kantaa haavoja sisimmässään. Mutta onneksi on anteeksi antamus. Koska mä en tunne ketään muuta kuin Jeesus Kristus, joka on tällä elämänalueella täällä selvinnyt puhtain paperein. Me kaikki ollaan enemmän tai vähemmän ontuvia, rikottuja, särkyneitä, itseämme ja toisiamme rikkoneita. Jeesus oli täydellinen. Muut ollaan kaikki samalla viivalla. Tarvitaan armoa. Jeesus puhdista, Jeesus vapauta, Jeesus uudista. Anna mulle toisenlaiset ajatukset. Mutta tie tähän vapauteen ei tule kivutta. Ja se kipu on siinä, että Jumalan sana on kuin vitsa. Se sattuu, kun se osuu meihin. Ja se sattuu sen tähden, että me ei haluttaisi tulla valkeuteen. Me ei haluttaisi tunnustaa sisimpäämme. Mutta jota Herra rakastaa, sitä hän nuhtelee ja kurittaa. Ja se, että Jumala puhuu mun sisimpääni asian, josta mun pitäisi tehdä parannus, niin se on niin kuin vitsan isku, mutta sen lopputulos on hyvä. Se saa aikaan vanhurskauden rauhan hedelmän siellä sisimmässä. Onko sä kokenut vapautusta, kun Jeesus on vapauttanut synnin kahleista? Niin eikö se ole vanhurskautta ja rauhaa ja iloa pyhässä hengessä?
Ja sitä kannattaa janota ja tavoitella, se on kivuliasta, koska meidän pitää kohdata totuus eikä paeta sitä. Meidän pitää sanoa, että vaikka sitä ennen olisi ollut mun elämässäni tapu, tämä ei ole enää, koska mä haluan vapauteen. Mä janoan vapautta, mä janoan valkeutta, mä janoan totuutta Jeesus Kristus. Ja kun ihminen suostuu tälle kivuliaalle kasvun tielle, on luvassa vapautus. On luvassa uudenlainen elämä. Ja me vaan ihmetellään, miksi mä ennen elin noin ja tämä Jumalan armon voima on tässä ollut koko ajan tarjolla. Tämä tosi elämä. Perkele on pettäjä. Kun mä ajattelen kaikkia niitä petoksia, mitä mä aikanani uskoin. Ja sitten kun silmät aukeaa valolle ja totuudelle, valo saa tunkeutua sisään, niin tuntuu, että miksi mä oon voinut tuommoista ajatella, että tämä on sitä elämää. Jeesushan on elämä. Ja hän tulee sinne avioliittoihin ja hän tulee yksineläjän luokse ja me saadaan kokea kerta toisensa jälkeen, että Jeesus on mun elämäni. Hän on yltäkylläinen elämä. Hänessä ei jää niin kuin mitään vajaaksi. Ja sen tähden evankeliumi toimii kaikille, kaikissa kulttuureissa, kaikille ihmisryhmille, kaiken ikäisille tasa-arvoisesti, koska on kyse suhteesta Jeesukseen ennen kaikkea. Ja tämä suhde Jeesukseen tuo uudenlaisen värin ja tarkoituksen kaikkiin muihinkin elämän suhteisiin. Suhde Jeesukseen tuo pyhyyden ja puhtauden kaikkiin muihinkin ihmissuhteisiin. Suhde Jeesukseen ohjaa meidän rahan käyttöämme, tekee meistä vastuullisia vallankäyttäjiä ihmisille tervehtymiseksi. Tällainen on meidän Jeesus. Siksi mä rakastan häntä. Mä en olisi ansainnut mitään siitä hyvyydestä, jota hän on antanut. Monta kertaa ihmettelen sitä. En pidä sitä itsestäänselvyytenä. On suunnatonta armoa saada elää Jeesuksessa. Annetaan hänen hei muuttaa meidän sydämiämme, muuttaa meidän kulttuuriamme, miten me elämme. Muuttamaan sitä, mitä me katselemme, mihin me käsin kosketamme, mihin me jalkojemme kanssa itsemme viemme. Annetaan Jumala vaikuttaa siihen kaikkeen. Ja tämä maailma näkee, että hei, joillakin on elämä. Synnin orja, kuitenkin hän kaipaa jotakin. Te ei vaan tiedä, mistä se löytäisi. Ja kristityt on ne, jotka tietävät, mistä se elämä löytyy. Ei kukaan synnin orja ole iloinen ja vapaa, niin monia todistuksia siitä, kuinka upporikkaat tai vallankäyttäjät tai seksin orjat ovat onnettomia, tosi onnettomia ihmisiä. Olipa se ulkokuori miltä tahansa näyttävää, kun sisäin ammottaa tyhjyyttänsä. Sinne tarvitaan Jeesuksen, Kristuksen muuttavaa voimaa. Hän tuli tänne syntisiä ja sairaita varten. Ja evankeliumi on annettu seurakunnan haltuun ja Jumala kutsuu meitä todellisiksi taloudenhoitajiksi, jotka laittavat elämänsä likoon, että tämä viesti voisi tavoittaa uusia ihmisiä. Ei anneta rahan, vallan ja seksin olla aihepiireinä meille tapuja. Kohdataan ne ja annetaan Jumalan tuoda sinne muutos. Ja kulttuurivallankumous lähtee liikkeelle. Aamen.